Isin kanssa samaan aikaan. Ei kun mä olin. Tää oli vähän. Niin. Mä tapan niin. Mut siinä Minecraft-videot oli aika nopea. Niin. Missä me menimme? Ei kun... Ei mä oo... Me ramppiläitin. Ei ole tärylyillä. Pelaa. Single. Let's go! Let's go! Mun netti lakaa. Throwing smoke. Oho! Oho! Mä en jumalauta edes nähnyt sitä. Mulla lakaa, se on sen syy. Radiossa Tapaan. loppus. Ei, Onks ne omat? Ei oo. Tulee, 2 on radios. tulee vähän gameplaytä lisää. Ramp. Holy shit, bro. Mihin tää on menossa? B, go B! Tässä tekee. En tiedä. Ja purstilla. Kun Glosshäiri. Ojaa 2 kova näpäkkää heguu tuli. Joo. Miksi mulla ei oo negevi? Negevi. I play ramp. Kuka nyt on pelaamaan ramppia? Mä tiedän. Isi tuu munkaan. Mä menen ulos. Me Ei, meini. Joo niin. Se meini mä menen ulos. Mä pusken. Mä pusken. Deploying smoke. Throwing flashbang. Pommi on huties. Joo. Se AK tuli. Kova on kova. Tuolla on se AK. Tämä on kova. Ei vittu, mut Zeus menee nyt helvettiin. The stay right here is where we end this. Steady area out. Isi. Se mun Grenade out. video. Se mun video. Radios. Se vaikutti niin pehmyltä kuin voi olla. Koska Radiossa on useampi. mä vaan kaivoin ehkä 3 blokkia ja sitten tuli timuus. Laying down a smoke. Yksi on lovi siellä. Se oli siellä ylhäällä ja palkkanut. Se on varmaan vieläkin siellä. I think he's in vending. Pommi on Jos se- meillä, pommi on meillä, pommi on meillä, pommi on meillä. Ysi yksi. Isi, kato sitten tää video, sä näet mun B-hopit, mitkä mä vedin. B-hopit, minä mitään B-hoppeja kattelen. Kato, kun mä vedin vaan kyykyssä ja B-hoppeja. Gear up. We aren't going on a windy walk here. Se pitää tehdä loppuun, se tilatkaa kanava. Tai muuten koira syötä. Ulkon. Outside.
going to secret. Okay. I think they're going I'm going to secret in behind. yeah, they're fucking dead. Thank you, bro. We Se on have kalju. Last lobby. In the far? Where? Lobby. Älä anna false infoa. Throwing flashbang. Ei oo. Pitäkää sitä pommia, siihen pommi jää pihalle. Pommi on pihalla. Heaven. Lobby. In heaven. Älä anna jää sun false infoja. Jos et varmasti tiedä missä se on. Se oli siinä yhdessä kohtaa siellä. Mä näin sen kun se oli siellä, mutta se oli varmaan liikkunut. Ois pitänyt sanoa last scene in lobby. Ai. Nice try. Nice try. NT. I play outside. Yeah, sure. Laavikko. Let's have it, lads. Mä heitän molluja, sitä mä sen puskuja. Joo. Bro, I Incendiary out. don't usually play this bad. I just haven't Grenade like out. worked out Throwing smoke. one or anything. Osu muhun vittu ovelle vittu. Outside one. Paska. Yeah. Ulkona yksi, I think ulkona they're yksi. going B or Meni alku. Fire in the hole. Mene al Aamen. perkele. I'm going to look ramp. Ramp Voi one. tulla Heaveniin. Ramp last. Eiks pommi tippunut A-saitille? Kait. Ottaako vihreis? Mihin se meni? Veti. Do we have Otti sua vika vissiin. Ei ottanut, kun sen oli vassa. Avikka oli tuolla meinissä. Mun mielestä. Se haki pommi. I've got him. There we go. Pitää varmaan pelata nyt toisella pyssy. Mä ostettu molly. Mut jos mä oon kolmas, niin entä sitten? Onko sitten? Siitä hyvin voit pistää. Mä tulee hienoja. Eiko? Blue eye. Throwing fire. Throwing Meneekö fire. se? Ei mennyt. Ei mennyt nappiin. Throwing fire. Smoke. Oho. Laying Siellä. smoke. Pommi on vissiin Heaven. Landing on me. Throwing a molotov. Tiru. I've got the bomb. Yeah, that's Blue. the two room. Grenade out. Grenade out. That's how we roll. Nice. Oh yeah. Time to put those bastards down.
Decoy. Tästä näy pikku damage. Incendiary. Grenade out. Oho! One outside. Viikilias. Viikil. Toppis. Deploying smoke. Yeah, they're just one bit. Äkää puskeko sinne. Outside. Yeah. Tästä outside. Ei main. Maybe main. Meinin semmin. Joo. I've got them here. Pommis Viikille. Missä se oli? Tapas se. Se oli suivilla. Missä se oli? One HP. Siinä Viikille jossain se oli. Don't just shift. Nyt nää yhdet lähtee mutelle. Drop bomb. Sininen. 2 tein siihen. Aika kova. Ketkä kaikki on? Sininen. Oranssi ja liila. Jotka lähtee mukaan. Noita laittanut. Where are you from? Finland. No niin on mag. Kato No kova. voi Move Viikki. out. Throwing fire. Eikö ei siinä? Throwing grenade. Throwing fire. Piilolla. Vihreä vielä suomalaiset, niin sitten olisi kaikki suomalaiset. Kyllä. Piilon päällä Jessu. Joo. Mä Meinin päällä. Grenade out. Mä en saa hakkaa avittu, kun se on tossa meinin päällä. Missä se on? Siilon päälläks se on? Joo. Ei oo enää. Stuff. Tää mulla tippu pommi. Meni 96 ja sit hyppäs alas Ota siinä. tuo Avikan tonne ulos. Ok. Ihme ettei pysynyt Jassu, minkä ikäinen on. Come on, chop. Etkä sä kaikki pelaa mitäkin pelaa. Äiti mä tuun pelaa sun kanssa ramppi. Incendiary out. Incendiary out. Grenade out. Puskena. Grenade out. Mä puskun. Ei kerätä mennä vettiin. Viikillä lovi. Yksi viikin lovi. Grenade. Pieni loppu se hilaa. Ei osuu! Kova. Ottiko kollan? Tappoi se kummatkin yhdellä kudilla. Joo. Joo. Mä menen nyt ylös ovikalle. Joo. Work together. Communicate. We got this. We got this. Incendiary. Fire in the hole. Flashback. Siellä on hut. Pusski. Siellä oli. Incendiary out. Vittu. Meinis. Menikö se siilokaveri jo? Aalekkonen plantti. Joo. Ainakin tästä tulee hyvä video. Nyt lähtee toi vittu lunari mutelle. Ei se ole. Eikö mitään? 3-6. Tässä mitään kiittejä. Mulla on Jassu sulle pyssy. Heitä. Let's make this quick. Incendiary.
Yksi vielä exitillä. Ei oo exitillä. Ei olekaan. Voi vittu. Radiossa. Se menee Menee Heavenistä alle. Ei me. Öllö vaan. 94. Tää on ihan hyvä video. Tiputakko ase? Tässä sulla on rahaa. Kiitos. Me ulos jos Se haluat. on mitkä. Niin mä menen. Sieltä tulee vaan paskaa. Voi tulla Älä heitä savua. Ossi siellä. Avikka rampilla. Vittu! Rampilla avikka. Avikka jäi. Kova. kova. Alle menee. Ehkä A. Alle. Mä tuun lobbiin. Täällä on yksi. Sviiki. Se Sviiki. on ihan yksin, siellä on ventti ja side. Okay. Ois ehkä squeak. Ai Puskataan ramppi. Edetään ramppi pusku vaan. Ihan Mm. hyvä se on. Ostakaa Kevlar. We will make them regret Joo. this day. Mä voin ostaa smoken, niin jos ne möllyy, niin sit mennään. Rampilta läpi, läpi vaan ja planttikin. Kovaa läpi. Juu. Green by Kevlar go ramp. Let's move. Ei se ymmärrä. Ei. Decoy. Pekka, minä ainakin rampille. Au! Ui se! Siellä oli 3. Vittu ammuin sitä päähän. Nelli. Niin olikin. Ei vittu. Ketä sä ammuit päähän? Omaa vai? No omaa. Mennään nyt vaan. Mennään outside. Joo, anna pommi, mä voin mennä ventistä. Äiti, pommi, pommi. Mä ventistä. Mä pääsin läpi. Mä menen plänttämään. Juu, me juostaa secret. Yksi siellä. Pläntä. Affordable bot. Ramp. Vikaa täällä Kova. Tai joku pyssy sieltä. Omaa AK. Mihin nyt mennään? outside. Tykitetään outside vaan. Ottakaa naatit. Varmaan Joo. että sinne joku HE. Mä menen heiluun sinne rampille. Come on, let's go. Joo, mä vaan. Varmaan naadet. Ei tullut nadea. Läpi vaan. Mä menen Hei. läpi, mä katon venttiä. Heveni. Joo, läpi vaan. Joo, mä menen Main ja Heveni. Heveni. Täällä on yksi mä valvomas. Kova. Thanks. Juu. Together we can do this. Kosko. Smoke. Mikä on kun pärnää? Pääsin läpi. Ei vittu. Joo.
3 loppu. Läpi vaan, läpi vaan. Läpi vaan, turha tapella. Green go B. Kato ventti. Otin yhden. Oi vittu! Mä oon lisää ventistä. Valvonut. Ventis tulee. Juu. Ketä nyt ollut? Älä enää, kun se tuli jo. Tää on vähän vajaa jättä. Juu. Piikka se. Pommi on päällä. Nice, green. Mikä tulis videon nyt? En mä en osuu. Bomb is B. Why are you outside? Ei se ymmärrä. Ei niinku ei mene läpi. We must win. Varmaan muteettanut kaikki. Siitä se vaan menee toisen korvata pihalla. Niin. Ramppi 1. Ramppi 2. Tulee takaa. Kutin päällä. Vittu, miksi mä lataan? Kutin päällä. Vittu! Ne kävelee. Mennään ramppiin. Siinä on AK sulla. Kaulu. Nopee vaineihin. Pingu Ei se. mennä sinne. Shiftataan heaveniin. Kaulu se. Mä oon jumissa. Tää on vittu rotennu jo. Niin ja. Typpiä vaan. Kauhi lämmin. Paino. Pommi maalaa ja Ei. Et kerran. ei vittu joku millinen. Jos ei se ollut vihu vastassa, niin olisi ehkä sitten. Voi paskaa. Ei voi mitään. Piti yrittää, kun ei. Oli jonnekin päälle rotan. This is easy. Niin. We kill them and then we go home. Mutta on vaan Meidän siksi pitää paha, tulla kun sinne pääsee niin nopeasti rataan. Ulkona ei ketään. Heaven 1. Mä alhaalla. Viiki yksi. Vittu mä jään tappele. Ei oikein osu. Siellä on se heveni joku. Se tohon päin. Mä en osuu. Ei minä oo. Ei osu. Aina ei voi voittaa. Mennään tonne huttiin vaikka pyörimään. Juu. Let us go. Huttiro käy. Siellä tulee mollu. Ei ne hei. Mä oon läpi. Siellä on 2. Siellä on 3. Counter-terrorists win. 42 siihen joka tappettu. Ramppi 23. väkkyympäillä. Nää ramppi vaan. Kai sinne nyt pitää yrittää, kun nyt ei ole. Siellä tulee
savu ja sit naap. Juu. Pitää juosta. Otetaan kaikki utilityt sit. Kaikki utiilit ja sit lähdetään. Tää on. Rampilla on ainakin yksi. Otetaan, että ne puskee. Siinä on isompi Yksi chance, tulee että nää selkä. puskee. Tuli äskenkö? No niin. Terve katolle meni. Hutti. Putti on kovin. Kato kavaa. Don't go wrong. Go smoke and take bomb. Smoke and take bomb. Kato ymmärrys. Nopea. Go enää. Green, you are retired. Clean, are you Do stupid? you understand? Minä jos lähden haukkumaan. Jos Se on kuitenkin vielä ensimmäisenä. oot sä nähnyt sen klipin? Rampille ei kannata mennä. Hevelis yksi. Ei, se on vaan nopeempi. Heaven. Kaksi. Nyt pitää tehdä jotain taikoja. Joo. Pommi vaan mulle, mä puskeen ventistä. Mitä? Mä olin Discordissa. Pommi vaan mulle, mä pusken ventistä. Ois ostaa jos sunaattimu ja räjäytät se ove. Okei. Mä savutan sun. Kyllä mä nyt voitan. Väistäimmin. Pääsin läpi. Mä tapoin. Heaven. Meillä on toinen. Mä sain pommin kiinni. Tuu. Heavenissä. Istu vaan, koitat. No mä. Yksi tulee secretia alikkasit varmaan. Ventti. Smokekkaa joku secret. Tikka. Kova. Haluat kavika? No, kaavikka tähän. Kiitos. Kato pyssy. Ei saatana. Kato mikä pyssy mulla. Aika moi. We have not playing nice today. Jippii! Nyt jää. Grenade. Mä tuu au. Juu. Yes. On se Venttis yks osut. Mene. Meini ja ventti. Vika ventti. Voi mennä secrettiin. Secretti. Älä piikkaa. Me istu vaan. Deploying smoke shield.
Missä te oot? Se on siinä mainin oikealla. Autin! Oh, get back. Missä se on? Se oli mennyt. Ei sentään hävitä enää. Ei hävitä. On hyvä pyssy kädessä, niin ei hävitä. Move it! Tämähän se yleensä menee. Pelataan vaan vihujen ilo. Grenade! Yhtä osuttu. Oh joo. Kova. Niin sai mankin pois. Pinkman on poistunut joukkoon. Throwing the flashbang! Kova. Takana. Shiftaa hävennyt. Eikö se onkin diikoi? Aiku sä oot lovi. Meet vaan ja holdaat Angelaan. Ainakaan ei hävitä. Iron plant double. Mehutti. Pelataanko me tän jälkeen vielä? Joo. Tästä tulee Jää varmaan sinne hyvä. Venä on vaan niin... Feikkaa. Ei Kova. feikata. Yleensä feikkaa. Ei mitään. Ei feikannut. Ei feikannut. Hyvä peli oli. Oli se ihan hyvä meni. Enää vittu joku deathmatchi niin saa. Kultanova 1. Mm. Millä?